Eli morjesta vaan kaikille, se on Teemu FNBR täällä näin ja uuden Fortnite-haasteen parissa ja tänään mä teen siniset aseet haasteen, koska nyt mulla on tää sininen skini. Ja joo, ja ei me suinkaan mihinkään BHE mennä, mutta joo, mennäänpä peliin. No niin. Olisiko Shatterest Slabs vai Frenzy Fields? Mä menen kyllä Frenzy Fieldsit. Ja en kyllä haluis heti kuolla. Taas että mä en saa ottaa. Harmas pärjö ois ollut. Hyvä alkuase. Ja oltais saanut Juke Cannoni. Täällä on chesti. Ei. Mä saan ottaa granaatteja. Ja niin, joo, saan ottaa granaatteja. Ai. Oh, sillä on vasara. Mulla on yksi granaatti vielä. Saanko tästä sinisiä aseita? Missä? Ammutissa. Siellä. Mä hittasin sen granaatin vielä. Jes, sit tuli sinisiä aseita. Ai, epic machine pistol. Olis kyllä maistunut. Otetaan nyt näitä. Nyt se kuoli. Siinä. Hei. Mitä? Hei. Täällä on vielä toinenkin vihollinen. Mulla on toi skini vielä. Älä mene. Älkää minusta välittäkö. Päästäkää mut menemään. Täällä on vihollinen. Ei. Ei, mä jäin tälle legit. No, mä menen vielä toisen peli. Mä menen brutal vastuun. Ei tuu onnistu. Ei oo sinisiä asseita siellä vaan. Mitä? Aha! Ei voi. Kato siitä sininen haulikko suoraan naamaa ees. Okei, vasara. Ja siinä olisi DMR, mutta ei vaan pysty. Jes, se kuoli. Miten? Hetkonen muuten, miten mä en edes osunut siihen? Kuoli. Kiitos. Hyvä luoja. Mitä sinä siellä? Tämä osuutta. Mä en tiedä mitä. Au. Täällä on red eye assault, okay. Pro-väistelu toivot, näittekö tänne? Tietenkin näette, kun te vaan katsotte tätä videota. Oh
Ei mitään medmistiä siellä. Vähän outo. Kato tuosta noisissa. Kyllä! Kyllä! Ei. Toi ei edes tiilas mun tarvii. Pakko mennä vähän eteenpäin. Ah, nyt se hullu lähtee autolla. Kerto. Kipa tänne sieltä. Räjähteet tulee oman niskaan. Ei! Mä en kuollut tälle. Mulla on kaikki herkki. Oho! Siitä niin! Ota siitä. Ei. Te ette nähnyt tota tanssia, mutta mä yritin vaan selittää, että nyt toi on käristetty tuo tyyppi. Ja mahtava matsi oli. Joo. Tilatkaa kanavaa ja tykätkää tästä videosta ja kommentoikaa jotain haastevideota tonne alas kommentteihin ja se olisi moro.